Hei, erittäin hyvää huomenta ja tervetuloa meidän aamukahveille, jotain jälleen kupposet kiertotaloudelle. Ja olen itse Komulaisen Jaakko Inrekolta ja tänään meillä on vieraanamme Juhani Sivenius Stena Recyclingilta. Oikein lämpimästi tervetuloa, Juhani. Hyvää huomenta ja kiitoksia, kiitos. Miten menee? Ei ihan loistavasti menee ja kiitos tilaisuudesta, että pääsin tänne puhumaan teille. Ja otan samalla tilaisuuden tässä kiittää mainiosta yhteistyöstä teidän kanssanne, mitä ollaan tässä tämänkin vuoden aikana jo päässyt tekemään. Niin kiva päästä juttelemaan sun kanssa vähän aiheesta lähemminkin tänään. Hienoa. Kiitos, kiitos. Ja olen ymmärtänyt, Juhani, että sä oot tuolla titteliltä SER-liiketoimintapäällikkö. Pitääkö paikkansa? Kyllä vain. Ja mä luulen, että meillä on tänään kuulijoiden joukossa semmoisia, jotka tietää Inrekosta jonkin verran, ei välttämättä kaikki. Stenasta osa tietää, osa ei ehkä niinkään. Niin ajattelin, että voisi ottaa semmoisella helpolla lähteä vähän lämmittelemään tässä, että niin kun, mitä Stena Recycling niin kun tekee? Niin ihan tämmöisellä helpolla avauksella lähdettäisiin liikenteeseen. Eli Stena Recycling on Euroopan johtavia kierrätys- ja kiertotalouspalvelun tarjoajia. Ja ollaan kansainvälinen yritys ja toimitaan 7 maassa. Meillä on Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, Saksa ja Puola ja sitten vielä Italiassa. Korkea teknologia yritys. Meillä on erittäin laaja laitteisto, millä me pystytään sitten erottelemaan näitä materiaalia tuolla meidän pääpaikassa ja muissakin maissa, mutta Ruotsi on se meidän pääpaikka, missä meillä on isoin ja edistynein tehdas. Ja Suomessa meillä on noin 20, yli 20 paikkakunnalla niin kuin on pisteitä, mitä me käytetään niin kuin materiaalin vastaanottoon ja sieltä sitten materiaali menee eteenpäin sitten ihan normaaliin tapaan. Ja sitten jos nyt puhutaan niin kuin kokona, niin me kierrätään noin 6 miljoonaa tonnia metalleja vuodessa, mikä vastaa melkein 3 Eiffel-tornia päivässä. Eli se on niin kuin koko luokka konsernitasolla ja me kuulutaan, Stena Recycling kuuluu Stena Metal-konserniin. Ja mitähän vielä sitten? Tietysti halutaan niin kuin auttaa asiakasta siirtymään kohti kiertotalouden mukaista toimintaa, missä niin kuin sitten tapahtuu syntypaikkalajittelu ja sitten me jatketaan siitä eteenpäin. Eli mitä pidemmälle syntypaikkalajittelua tehdään, niin sitä helpompi se sitten meillä on viedä sitten asia eteenpäin. Ja Inrekolla se on erittäin loistavasti hoidettu niin kuin se syntypaikkalajittelu hyvinkin pitkälle vietynä niin kuin olosuhteiden nähden, niin se on ollut oikein loistavaa toimintaa kyllä. Hei, loistavaa. Siitä kiitokset. Kiitos teille. Kiitos, Juhani. Ja tämä oli erittäin kiva kuulla ja ehkä just tähän niin kuin meidän toimintaan liittyen, niin meidän näkökulmasta tietenkin IT-laitteet ja elektroniikka kiinnostaa eniten tässä yhtälössä. Ja tässä onkin ihan tämmöinen "this is how we do it" -tyyppinen kuva tuossa, mistä näkee niin kuin pähkinänkuoresta on meidän Inrekon toiminnan, mitä se pitää sisällään. Eli sen takia nämä IT-laitteet ja elektroniikka meitä niin kuin tässä yhtälössä ehkä niin kuin kiinnostaa, mitä teidän kanssakin tehdään. Ja ehkä sen verran noista luvuista, niin kuin tuossa mainitaankin, eli 92% meillä saadaan tuonne uudelleen käyttöön meille tulevista laitteista ja sitten se noin 8% sieltä lähtee jatkokäsittelyyn teille. Ja tavallaan siihen teemaan sitten olisinkin kysynyt vähän, koska sitten me tiedetään, että näin se menee ja asiakkaita kiinnostaa yleensä, mitä niille tapahtuu sitten, jota me ei voida siellä jostain syystä meidän tiloissamme esimerkiksi sillä plankolla käsitellä, missä me päästään tuhoamaan ne tiedot niistä laitteista, niin sitten me joudutaan turvautumaan ja onneksi meillä on tuollainen kumppani, kun me saadaan sitten ne laitteet, missä dataa edelleen on, ja saadaan tietoturvalliseen käsittelyyn muun muassa sitten sinne teidän kautta. Niin siihen liittyen niin olisinkin kysynyt vähän, että mitä niin kuin käytännössä tapahtuu niille laitteille, mitä meiltä tulee. Et siellä on varmaan tietysti erilaisia vähän polkuja, mutta niin kuin just näille, missä on sitä dataa ja sitten taas missä ei ole dataa, Joo. Niin siitä olisi ihan kiva kuulla vähän lisää. Ei mitään, mennään vähän eteenpäin, niin katsotaan tuota meidän prosessia, mutta ihan alustavasti tietysti mehän hoidetaan niin kuin serriä ja metalleja ja vaarallisia jätteitä, paperia, pahvia,
kun ostettiin yritys, tuossa Encore ympäristöpalvelut vajaa pari vuotta sitten, niin nyt on fuusio tapahtunut ja 5 päivää sitten ollaan menty yhteen ja meillä on yksi Y-tunnus ja toimitaan Stena Recyclingin alla niin kuin kokonaan brändinä. Mutta keskitytään tähän serriin olennaisesti, niin täällähän meillä sitten on, eli ihan se perusserri, missä meillä on tuolla. Pistetään nyt eka tämä serri ja sitten katsotaan myöhemmin sitä tietoturvapuolta, mutta sen jälkeen kun materiaali saapuu meille yksiköihin, niin sieltä se sitten lähtee meidän Pori-kartanon esikäsittelyyksikköön, missä se käsitellään ja materiaalivirrasta otetaan sitten ensinnäkin vaaralliset jätteet pois. Siellä on berylliumkomponentteja silloin tällöin, siellä voi olla jotain radioaktiivista ja elohopeeta mahdollisesti. Ja sitten tärkeimpänä on ehkä nuo patterit, että ne täytyy saada pois sieltä, että ne aiheuttaa vuosittain niin kuin vaaratilanteita. Voi olla henkilövahinkoja tai sitten ihan mittavia aineellisia vahinkoja niin varastossa tai kuljetuksessa tai murskauksessa. Ja LCD-näytöt poistetaan sieltä, niissä on elohopealamput, niin ne me lähetetään tuonne Ruotsiin, tuonne Puolaan, meidän Puolan tehtaalle, missä on sitten niin kuin direktiivin mukainen purku niille elohopealampuille, ettei ne mene murskaan. Siellä tulee niin kuin pölyä, elohopeapölyä, mikä on sitten haitallista terveydelle. Sitten se käsitelty materiaali menee tuonne meidän tahkoluodon murskalle. Siellä se murskataan ja sieltä sitten metallit otetaan magneetilla ja ne metallit menee tuonne sulattoon. Ja tietysti sitten vielä täältä esikäsittelystä myös tulee suoria jakeita, mitä pystyy siitä virrasta noukkiin, alumiineja, kupareja ja sinkkejä ja muita vastaavia materiaaleja. Mutta sieltä otetaan metalli pois ja sitten meille jää se ei-magneettinen metalli ja muovi jää niin kuin jäljelle ja se sitten me lähetetään tuonne meidän Ruotsin Halmstadin tehtaalle, mikä on niin kuin Euroopankin mittapuulla niin kuin iso tehdas ja on niin kuin Pohjoismaiden suurin kierrätyslaitos. Ja siellä se menee tämmöiseen PMR-laitokseen, eli Precious Metal Recovery-laitokseen, eli siellä sitten saadaan irti siitä lopusta murskeesta sitten alumiinit, kuparit, sinkit ja messingit ja päästään sitten lähettää ne myös sulatoille ja sitten sinne jää vähän roskaa ja puuta ja muovia, tämmöistä näin. Ja sitten ne menee kellutusprosessiin, missä sitten erotellaan nämä muovit pois ja sitten osa menee polttoon ja sitten sinne jää semmoinen hieno putu vielä, mistä sitten saadaan hienommilla prosesseilla sitten saadaan vielä arvometalleja ja kuparia, semmoinen oma jae, mikä sitten lähetetään vielä taas sulattoon ja sulatto ottaa siellä sitten materiaalit talteen ja hyvin pieni osa sitten menee enää tuonne loppusijoitukseen. Tämä on niinku se meidän prosessi ja mikä on niinku tässä hyvä, että meillä on erittäin korkea toi kierrätysprosentti plus sitten me tiedetään, missä se meidän materiaali on, me pystytään se niin kuin katsomaan ja me tiedetään, mihin se menee ja vientiluvat on kunnossa ja kaikille materiaalille löytyy kierrätysratkaisu. Tämä on todella havainnollistava kalvo ja tavallaan auttaa itseäkin sitten, kun asiakkaat kysyy, että mitä sille sitten siellä loppuosalla tapahtuu, niin sitten pystyy heillekin hyvin seikkaperäisesti kertomaan tämän, niin tämä oli avartava juttu. Voitaisiin vielä siinä on kuvaa. Mennä. Tämä on meidän se pääkallopaikka sillä Ruotsissa ja se on iso tehdas ja uusimpana siellä on patterisentteri, missä ihan puretuista sähköajoneuvoista sitten patterit pystytään murskaamaan ja ottaa mustamassa talteen ja nekin saadaan sitten nykyään kierrätettyä. Mutta tässä se on, että siellä on erilaisia linjastoja tuolla sisällä. Se on erittäinkin monimutkainen ja prosessi, että moni ei sitä niin kuin tajuakaan, kun se lähtee se sähkölaite kotoa, että minkälaisen tien se tekee ja missä se käy ennen kuin se on päässyt niin kuin sulatolta ja on taas uudestaan niin kuin teollisuuden käytössä. Eli kaikkihan sitten
päätyy sieltä sulatosta sitten kuitenkin niin kuin valmistavan teollisuuden käyttöön erinäköisissä muodoissa. Ja sulattu yleensä tekee sitten niin kuin ostajan halusen, niin kuin mitä ostaja haluaa, niin niillä on omia reseptejä, minkälaisia niin kuin, materiaalista toivotaan, niin kuin saa, mitä halutaan siitä ulos siitä materiaalista ja minkälaisia, niin kuin, miskä niitä nyt sitten sanotaan, niin ei tullut nyt mieleen. Niin, mutta omat reseptit ja sitä kautta ne menee sitten valmistukseen, niin kuin teollisuuden käyttöön. Onko jotain niin esimerkkejä tuosta tavallaan sellaisia, jotain ehkä konkreettisia, mitä voisi sanoa, mitä tavallaan sieltä sitten just tavallaan, että jos joku vähän niin kuin tilaa, että haluttaisiin tällaista, niin minkälaisia juttuja siellä aiheita voisi olla tavallaan sitten noista niin kuin hyötykäyttöön saatavissa jutuissa sitten tuossa vaiheessa? No siis kyllähän sulatolta kun lähtee materiaali, niin sehän sitten voi päättyä arvometallit jonkun vihkisormukseen tai kupari voi jonkun mökin katolle sähköjohtoon, aurinkopaneelijärjestelmään, ihan mihinkä vaan ne materiaalit voi mennä sieltä sulatolta sen mukaan, mihin ne myydään, että pienissä määrin ja reseptit on sitten jokainen ostaja haluaa omanlaisen materiaalin niin kuin ominaisuuksia muutetaan pienillä reseptimuutoksilla. Halutaanko sitkeyttä tai kovuutta vai mitä, niin sen mukaan niin kuin ne yleensä toimitetaan sitten sulatolta. En ole asiantuntija, mutta mulla loppuu siihen se asiantuntemus, kun me lähetetään se materiaali sinne sulatolle, mutta sen verran niin kuin, mitä on sivusta katsonut, niin sillain se käsittääkseni toimii. Kyllä. Ja tuossa tuli ehkä semmoinen, tuossa puhuttiinkin vähän tuosta, mitä saadaan sinne hyötykäyttöön ja näin, mutta ehkä semmoinen teema kanssa, mikä tässä meidän niin kuin, puhutaan tästä IT-laitteiden ja uusiokäytöstä ja sitten tavallaan siitä, mitä sen uuden laitteen tekemiseen vaaditaan, niin puhutaan näistä harvinaisista maametalleista, mikä aika ajoin tuo mediassakin nousee esille, niin tuossa vähän mainitsitkin jo, mutta onko jotain vielä ehkä muuta, mitä harvinaisia näitä maametalleja elektroniikasta voidaan vielä niin kuin ehkä erotella? Tuossa joitain mainitsit, mutta tuleeko mieleen jotain sellaisia, niin kuin, mitkä voisi olla mainitsemisen arvoisia tässä kohtaa? No siis tietysti prosessissa aina saadaan niin kuin ihan perusalumiinit ja ruostumattomat ja metallit ja sinkit ja muut, mutta tietysti se kupari, kulta, hopea, palladium ja platina on ehkä ne, mitkä on yleisimpiä tuommoisessa niin kuin elektroniikassa, mitä saadaan sieltä ulos. Määrät voi olla hyvinkin pieniä silloin tällöin ja osittain voi sitten tulla ihan hyvinkin sitä, että se riippuu aina siitä, mistä se materiaali tulee ja kuinka vanhaa se on. Jos se on vähän vanhempaa, niin siellä on yleensä arvot vähän parempia, koska ennen käytettiin enemmän materiaalia, kun nykypäivänä teknologia on mennyt eteenpäin, niin kultakerrokset ohenee ja kaikki juotto hommat niin menee eteenpäin, niin siellä käytetään vähemmän materiaalia. Eli että sinänsä niin kuin vähän köyhtyy toi materiaali, mutta siltikin ilman muuta pyritään pitämään se materiaali kierrossa, mikä meillä on jo täällä, ettei tarvitsisi sitä neitsellistä materiaalista louhia niin paljon lisää. Sopisiko semmoinen vanhassa vara parempi sanota tähän? Niin, kyllä. Jotenkin. Sitten olisi tämmöinen kysymys vielä. Saatko tietämään, että mitä muuta kierrätysmateriaalia elektroniikkajätteestä saadaan teidän laitoksella irti? Onko jotain sellaista? No mennäänkö sillain niin kuin prosessin mukaan, niin näytetäänkö vaikka sitä, vai tuleeko se vielä jälkikäteen? Me voidaan katsoa murskettakin ihan hyvin, ihan hyvin tässä vaiheessa. Mä voisin oikeastaan näyttää sitä myöskin tuonne vähän niin kuin, että saadaan myös yleisölle se näkyviin, niin siinä on ei ihan graalin malja, mutta mursketta, mikä on sitten lopputulemaa siitä, kun sinne on teille laitteita tullut. Niin tästä jos saadaan vähän näkymään sinne, ehkä siellä on saatu jo irti. Ja tämä oli tasoltaan, oliko H5? Joo. Eli aika pieneen muruun, niin kuin sinnekin varmaan aika pieneen muruun. Siellä voi olla joukossa vähän isompia, riippuu ne aina silloin tällöin sieltä seulan välistä tulee. Mutta toi on se, niin kuin se koko tuolle H5:lle ja toi on sitä niin kuin tietoturvan materiaali, eli tulee meidän eli puhelimet ja
piirikortit ja tietokoneet sun muut, niin ne murskataan Kyllä. tuolla tasolla ja sehän tapahtuu sitten, eli käytännössä tietoturvamateriaali noudetaan aina tietoturvaluokitellulla kuljetuksella ja menee meidän yksikköön, mitkä kaikki on aidattuja ja valvottuja. Ja sitten materiaalit vielä säilytetään sisätiloissa, missä on kulku- ja videokuvavalvonta. Ja sieltä ne sitten menee meille sinne esikäsittelyyn ja sieltä sitten murskalle. Ja murska sitten yksi roottorinen murska pyörittää sitä materiaalia vastateriaa vasten ja se pyörii siinä niin kauan se materiaali, kunnes se mahtuu sieltä seulan reiistä läpi ja sillä seulan reikäkoolla sitten pystytään määrittämään se palakoko. Ja sitten jos mennään vielä tuohon hienompaan sitten materiaaliin. Sitten on tiheämpi seula vielä tässä. Joo, ja sitten tihempi plus sitten se joudutaan ajaa muutaman kerran siitä, että se on vähän pidempi prosessi ja kestää vähän kauemmin, mutta toi on se kaikista tiukin H6-luokka, eli se on jo aika pientä, ettei tuosta kyllä niin kuin saa mitään selvää enää. Aika vaikea nähdä. Jos tuosta H5:stakaan. Niin, kyllä. Niin. Se on niin kuin se meidän tietoturvatie sinne. Ja sitten mitä sieltä nyt tietysti saadaan muuta, niin siellä saadaan tietysti niitä muoveja, ehkä mitkä mä niin kuin haluaisin tässä kohtaa niin kuin nostaa. Eli meillä on tehtaalla hyvinkin, tai no, nyt vähän ehkä lähti laukalle, mutta katsotaan tämä nopeasti vielä. Eli tässä on tämä meidän viime vuoden Serrin kierrätysprosentti, eli siellä on melkein 73% niin kuin materiaali- tai reuse, uudelleenkäyttö. Sitten vajaa 26% on meillä täällä sitten energiakäyttöön menevää materiaalia ja sitten 1,9 on se loppusijoitus. Eli täällä meillä on kokonaisprosentti ja tämä on sen takia, että tämä energia ei tietysti ehkä haluttaisi näin paljon pistää polttoon, mutta EU-direktiivi sanoo, että POP-muovi, POP-yhdistetä sisältävät muovit niin on hävitettävä, jos ne ylittää tietyn rajan ne on pakko polttaa sitten vaan. Ja siihen tulen niin eli ne on näitä pysyviä organisia, yhdistetään nämä POP-muovit ja meillä se sitten sen jälkeen, kun se sieltä saadaan sieltä PMR:stä ulos se materiaali, missä on sitä pölyä ja puuta ja muovia, niin ne menee uudestaan meillä murskaa. Ja sitten ne menee tiheyserotteluun, missä saadaan justiinsa ne POP-yhdistettä sisältävät muovit eroteltua, mikä menee polttoon. Ja sitten hyvät muovit menee sitten eteenpäin. Ja se on suurin piirtein noin puolet tällä hetkellä, mitä menee Serrin muovista niin kuin polttoon ja puolet menee sitten käyttöön. Sitten se kuivataan ja sitten siellä on elektrostaattinen erottelu, mikä erottelee sitten niin kuin eri laatuihin. Eli siellä on polystyreenia, apsia ja polypropeenia ja eteeniä. Ja sitä ennen kuin ne menee siihen extruderiin, ne sitten vielä väri erotellaan tuossa välissä. Ja extruderi sitten sulattaa ja tekee sitten semmoista nauhaa ja se pilkotaan sitten semmoisiksi pieniksi granulaatiksi sitten. Ja sitten meillä on tietysti vielä toi pakkausmuovilinja, mutta se ei kuulu tuohon Serriin oikeastaan, niin se on toi ylempi on meidän laitosprosessi. Kyllä. Eli saadaan hyvin kattavasti materiaalit ulos sieltä muovia myöten ja myydään kaikki muovi, mitä meille tulee, nuo hyvät muovit, niin kaikki saadaan myytyä ja suljettuja kiertojakin meillä on. Meillä on hyviä partnereita, meillä on Electrolux ja Volvo, jotka ostaa meiltä granulaattia, mistä ne sitten valmistaa omia tuotteitaansa siitä kierrätysmuovista. Ja niin siinä meillä on, niin kuin, on varsinainen niin kuin suljettu kierto, mihin me pystytään, niin kuin, ja siihen olisi tietysti hyvä monessa paikassa niin kuin tähdätäkin, että se kierto olisi niin hyvä. Et toi on se meidän, oliko meillä siellä jotain muuta vielä? Ei ole kuin taustakuva, mutta tuossahan on niinku ihan hienoja esimerkkejä, tuommoisia brändejä on niinku tuossa tuommoisessa vaiheessa jo, niin tavallaan lisää tuollaisia
varmasti tarvitaan ja toivottavasti niitä sitten lisää tuleekin. Toivottavasti joo, niitä tulee lisää. Semmoinen, onkohan vielä jotain, mitä tulee mieleen? Niin kuin... Joo, oikeastaan niin kuin, mielestäni tämä oli hyvin kattava ja tavallaan niin kuin vastannut siihen ainakin mun ajatukseen siitä, mitä on niin kuin kiva ainakin meidän asiakkaille tästä aiheesta jutellaan ja totta kai muillekin, mutta tavallaan niin kuin se, mitkä itse tuossa päivittäisessä tekemisessä tulee vastaan, niin tulee kysymyksiä, että mitä saadaan ja mitä sitten tapahtuu. Niin mielestäni tässä on ollut tosi hyviä niin kuin nostoja ja tavallaan selkeyttä tavallaan siihen, että mitä kaikkea sitten siellä puolella sitten tälle prosentille, mikä meidän laitteessa sitten sinne tehdään jatkokäsittelyyn tulee, niin mitä niistä saadaan vielä irti. Ehkä ihan vaan semmoinen yleinen kysymys tähän, niin kuin, että onko jotain semmoista erityistä tai jotain, mitä itse ehkä haluaisit nostaa niin kuin ylipäätään niin kuin tähän, ehkä nimenomaan tästä elektroniikkajätteen käsittelystä. Että me tästä niin kuin meidän niin kuin Inricon maailmassa ja tässä meidän niin kuin teemoissa vahvasti pyörii just tämä niin kuin elektroniikkajätteen niin kuin hurjat määrät, että sitä on Kiinan muurin verran ja näin, niin tavallaan, että yritetään sitten omalta osaltamme saada tavallaan sitä niin kuin vuorta pienennettyä, niin tavallaan onko tähän niin kuin jonkinlaisia sulla jotain, ihan mitä vaan voi tulla mieleen niin elektroniikkajätteen niin kuin käsittelyyn liittyen, onko jotain sellaisia asioita, mitä haluaisit tässä ehkä nostaa? No ensinnäkin ehkä se olisi tärkeää niin kuin ihmisille, että ei hamstara niitä laitteita ensinnäkään niin kuin kotona. Niitä puhelimia kaikilla on siellä kaapissa, varmasti on puhelimia, tabletteja, mitä ei jostain syystä tai toisesta halua luopua, niin se on niin kuin se ensimmäinen askel, koska tällä hetkellä, jos nyt ihan väärin muista, jostain taisi lukea, että olisiko noin 3-4% maailman kullasta niin kuin kiinni elektroniikassa, mikä on niin kuin pöytälaatikoissa, niin se on aika valtava määrä kultaa, mikä siellä on. Mutta tämä oli vaan niin kuin, mikä on lukenut, en tiedä onko se nyt 100% totta, mutta iso määrä kuitenkin varmasti on materiaalia. Se olisi niin kuin se ensimmäinen homma, että saataisiin ne tavarat kiertoon. Ja sitten me investoidaan kyllä niin kuin koko ajan uudempaan teknologiaan ja etsitään niitä tapoja, millä me saadaan se niin kuin enemmän ja enemmän niin kuin irti siitä materiaalista. Ja se, mihinkä mä en ehkä pysty vaikuttaa niin hirveästi tai niin kuin me kierrättäjät, että ehkä haluaisin tuoda niin kuin tuonne sulattopuolelle mahdollisesti olisi kiva kilpailu, ei varmaan tekisi pahitteeksi siellä, että jos joku pystyisi tekemään semmoisen laitoksen, millä saadaan niin kuin hiukan halvemmalla tai nopeammin eroteltua sitä materiaalia, mitä tällä hetkellä tehdään. Siellä ehkä voisi olla kiva, että saisi niin kuin kilpailua, niin se ehkä voisi sitten niin kuin myös tervehdyttää tätä alaa jotenkin sen mukaan, että nyt on niin kuin vaihtoehdot on aika vähissä loppupeleissä niin kuin sitten ainakin näin niin kuin minun näköpiirissä, mitä mä näen. Mutta ei siinä periaatteessa muuta kuin romut vaan nurkista kiertoon, niin sillä päästään niin kuin eteenpäin ja sillä niin kuin säästetään paljon luonnonvaroja sitten kyllä loppupeleissä. Kyllä. Hei, mun mielestä tämä alkaa olemaan varmaan, ainakaan mulla ei ole tässä tällä haavaa enempää kysyttävää. Tämä on ollut hyvin täydentävä, tyhjentävä selonteko. Paljon asiaa pienessä ajassa. Kyllä. Tähän on puristettu nyt niin kuin, ja varmaan, ja jos sitten jää kysymyksiä, niin sitten kuulijat saavat olla kyllä sitten yhteydessä meidän kautta. Sitten varmasti tietoa vielä löytyy, jos tulee jotain sellaisia kysymyksiä. Mutta kiitos tosi paljon Juhani tästä ja ei muuta kuin loistavaa syksyn jatkoa. Kiitoksia paljon, että pääsin tulemaan puhumaan ja oikein loistavaa syksyä ja toivottavasti nähdään pian. Kyllä. Ja kiitokset kuulijoille. Jatketaan tästä. Nähdään jälleen seuraavilla kiertotalouskupposilla. Kiitoksia. Kiitos.